tatas, un disco, tres colombianos, tu pavo net. Son las duras tan estaban. Tapaamaan meidän diskon, elikkä tämä oli tän nyt vähän Battle Frontista tästä videoa. Sillä sanottiin aika paljon, että tää oli hyvä peli niinku videoksi. Ja sen jälkeen vähän me otetaan mun pikkusiskon kanssa, Alinan kanssa tehdään jotain muutakin. Mun pikkusiskon kanssa tehdään vähän jotain muutakin. Jotain, ehkä jotain juomista opetetaan, jos joku hyvä juominen. Hei sinno. Niin, semmoista, mut eikö otetaan vähän aikaa tästä. Battlefront, jos ette tiedä tätä peliä, meillä on... Mä opettelen tätä Battlefrontin käyttöä. Elikkä ostakaa Gigantista ihmeessä, tää on todella hyvä peli. Kannattaa ostaa. Täällä on semmosia edimerkkejä, niin kun me otettiin ja saatiin tämmönen... Kyllä huono, jolla ei osaa sitä pelaa. Niin, me vähän opetetaan ehkä seuraavassa videossa. Niin, tässä voi saada tämmösiä erikoistyyppejä, mitkä on. Yksi kannattaa ottaa, jos on pahis, niin kannattaa ottaa Puffavet, sillä se osaa lentää kauan. Niin se osaa ampua tingol ja tulta. Han Solo tuo siihen helposti. Niin. Ja jos et ole hyvillä, ottakaa Han Solo tai Luke Skywalker. Han Solo on paras. Ja jos oot tyttö, niin ota ehkä Rinsessa Leilää. Koska se osaa taiko itsellensä elämiä. Ja liikon yksi semmonen sähköttää, kenen silmätkin on aika outo ja silloin huppu päässä Mustafa. Ja sitten on semmonen toinen, mikä on ihan, ihan musta, pikimusta ja sille, silloin semmonen maski pää Darth Vader, niin se pystyy taas kuristaa, sekin on pahis, se pystyy kuristamaan ja kans näköjään mun mielestä pystyy myös heittää valomiakkaa ja lyödä lasermiakallaa, eikä. Nyt siirrytään ehkä Alinan hommi. Te ette ole ehkä tavannut vielä Alinaa, mutta nyt tapaatte sillä. Nyt siirrytään hänen hommiin. No joo, tähän tuli vähän aikaa. Semmoinen kaksi minua on mä tehnyt yksi jotain. Ainakin vähän aikaa. Osoitaanko hetki, kun... Niin, me tehdään nyt vähän... Ei ole etukäteen nyt tätä ajateltu, mitä me tätä tässä tehtäisiin. Mitä me tässä tänään tehtäis Alinan Aikun kanssa, mut... Aikku, anna. Anna. Ei saa vetä. Anna. Niin, ja... Ei olla sitä vähän mietitty. Alina on täällä meidän kanssa ainakin semmonen 5 minuuttia, 10 minuuttia, ei ehkä niin kauan, 4 minuuttia, 3 minuuttia. Ja paikka. Ei se niin kauan. Että videokaa kestää ehkä korkeimmissaan 12 minuuttia. Nyt on kestänyt vasta semmoseen 3,5 minuuttia. 4 minuuttia. Mä oon täällä hyvin. 4 minuuttia, 10 sekkaa.